Tervepä terve! Se on Mikael eli Ihmiskokeilas tässä ja tänään meillä on hyvin spesiaali vieras. Niko, terve. Blind Channelissa soitan suuta. Ensimmäisenä kysymyksenä, että mä tiedän jo, että sä tykkäät Tulisesta. No niin, vissiin joku oli sulle kertonut, katsoo tätä Joo, pöytää. line-upi pistettiin uusiksi. 3 mietoa lähti täältä alusta pois ja sitten tuli tilalle 3 tulista kastiketta, jotka tuli postissa käytännössä tänään. Mä itekään kerennyt näitä maistamaan, niin päästään sitten testaamaan. Että... Just näin. Mä löysin klipiin 6:30 uutisista. Siinä sulla oli chile ja pussillinen kourassa, mutta sulla ei ollut silloin lupaa syödä sitä tulisinta, kun teillä oli aamulento vai iltalento suoraan Jenkkeihin. Joo, niin oli. Niin sitten, että jos menee pakki sekaisin, niin sitten, että ei... Onko nyt lupaa sitten tänne tulisimpaa? No sanotaanko, että huomenna olisi Kuustokissa keikka, että jos ei ehkä kerrota kellekään. Tämäkin siis on vähän vanhallinen informaatio, että mä dikkaan tulisesta ruuasta tosi paljon ja sitten mä oon hyvä syömään tulista meidän bändiin nähden. Sulla on joku vähän tulisempi ketsuppi, niin se saattaa olla jo liikaa osalle meidän bändin jäsenistä, niin siellä on tällainen fiilis, että Niko on ihan hullu syömään kaikkea tulista, että se ei ihan pidä paikkaansa. Kyllä mä suurimman osan näistä tunnistan ja on testannut, mutta kyllä tuolta loppupäästä jo katsoo, niin mitä niitä on testannut, niin ei se ole ihmisen hommaa kyllä enää. Mutta katsotaan miten tässä käy. Aloitetaanpa heti pinnalla olevasta aiheesta, nimittäin me ollaan Blind Channel-fanit lausahduksesta, joka aiheuttaa yllättävänkin paljon tunteita. Tuohon viitaten, niin minkälainen fanien ikäjakauma teillä on Suomessa versus ulkomailla? No musta tuntuu, että meidän fanit Suomessa on ehkä snadisti nuorempia. Et Suomeen varsinkin liittyy tämä kaikki se UMK-Euroviisu-aika Darkside ympärillä, niin siinä semmoinen koko kansan sankari, semmoinen sensaatiomaisuus, mikä ei ehkä ollut sama sit ulkomailla. Että ulkomailla me oltiin sitten vaan oltu se joku Suomen ehkä edustaja. On se myös ihana niin näissä meidän nuorissa faneissa ja suomalaisfaneissa, että ne on niin suurella sydämellä ehkä mukana siinä. Yhtä isolla sydämellä kuin me, ja se on aina ihana nähdä. Ja hienoa, että ihan sama onko se sitten fanittaako Blind Channelia vai mitä tahansa muuta, niin minusta se on aina hienoa, että uskaltaa olla kova ääninen niistä omista pitämisen kohteista. Hyvä. Miten ensimmäinen sipsi maistui? Tää oli hyvä. Näitä voisi ostaa kotiinkin. No, mutta mä väittäisin, että tämä seuraava on vielä parempi. Okei. Tässä on pussin mukaan riipperi, mutta ei tää ei ole tulinen. Maku on hyvä. Just näin. Ennen Blind Channelin breikkaamista sulla oli työstössä indie-prokkis nimeltä Counting Lifeboats, jonka musiikki oli tosi rauhallista ja hyvin erilaista rockiin verrattuna. Niin onko sulla intohimona tehdä joku päivä täysin eri genren musiikkia vai onko tää rockis jäänyt unholaan? Ei missään nimessä unholaa, mutta en voi myöskään sanoa se olevan millään tavalla aktiivisena. Counting Lifeboats on mun ja mun hyvän ystävän Topi Kilpinen nimeltään meidän prokkis ja se on jännä, se prokkis on ollut niin monimuotoinen. Siinä on välillä ollut tämmöistä bändijuttua, välillä se on ollut vaan ehkä biisinkirjoittajaa, duo-juttua, tämmöistä, että se titteli Counting Lifeboats on mulle hirveän rakas. Se tulee Titanicista. Mä oon hirveä Titanic-fani. Joo, näin on ymmärtänyt. Toinen käsi on Titanic-käsi ja se tuli sieltä sitten tämmönen, se on elänyt mulla ihan skidistä asti. Eikö Topi ole, se oliko keskeitä Pehmo Aino tuottaja? No muun muassa Pehmo Aino on tuottanut nyt edelleen yksi mun rakkaimmista ystävistä, Topi. Ja meitä on tämmöiset eri tiet sitten vienyt, että mulla on Blind Channelin kanssa mennyt omia teitä ja Topilla on mennyt tuottaja omissa tosi hienosti. Kaikkia kiireisiä ollaan, mutta aina kun me nähdään, niin me fiilistellään. Tehdään välillä yhdessä musaa edelleen ja tämmöisiä. Ja pakko myös sanoa, että paljon biisejä, mitkä on tehty sille ikään kuin Topin kanssa. Blind Channel on kappaleita Sharks Love Blood, tämmönen biisi, Out of Town, jopa Bad Idea on ollut semmosia, että niitä on alun perin, me ollaan Topin kanssa fiilistelty niitä tämmösen, onko se sitten Counting Lifeboatsin alla vai ollaanko me vaan Topin kanssa istuttu näin, sillä siitä en osaa edes itse sanoa, mutta että me ollaan tehty tämmösiä kappaleita ja sitten ne on jossakin vaiheessa päätynyt ikään kuin Blind Channel-pojat on vaikka rakastunut niihin. Ne biisit ehkä on sitten vähän erilaisia, jotenkin ehkä vähän pehmeämpiä tai semmosia siellä seassa, että se, kun mä tein sen, niin mun alkuperäinen ajatus on, että tästä ei tule Blind Channel-kappale. Mielenkiintoista. Siistiä taustaa tuohon. Mukavaa kuunneltavaa olisi Spottarista, kun kuuntelin. No onpa kiva kuulla. Joo, ne edelleen siellä jotakin biisejä on. Joo, löytyi. Kyllä.
Sitten. No niin. Ei muuta kuin eteenpäin. Samaa sarjaa kuin tuo, mutta tuossa oli jalapeeno, tässä habanero. Kun mä tein taustatutkimusta tähän haastikseen, niin pikkulinnut lauloi, että sä oot tosi rento jalat maassa tyyppi. Mikä monesti rockerilla näin ei oo. Mikä on pitänyt sun jalat maan pinnalla? Ota mä hyppään vettä. Pitäisi tässä vaiheessa sanoa, että siis tulinen menee, mutta mä en ikinä syö sipsejä. Oikeesti? En ikinä. Karkkia, suklaata. No jos pitäisi jotakin, niin ehkä sitten karkkia. Tosi harvoin. Mulla ei ole kämpillä, ei oikeastaan mitään noista. Leffaan kun menen kattoon, niin mä ostan niitä irtokarkkeja. Mutta mä en ikinä syö sipsiä, niin se on vaikeampi häntätä tässä kuin tämä tulisuus. Että tämä tulisuus on vielä ihan fine, mutta tämä sipsit on uusittu. Sori, sä kysyit jotain. Jalat maassa tyyppi. Mikä on saanut pitämään sun jalat maan pinnalla? Tuo on se, niin. Onkohan mulla jalat sitten mutta jos muut sanoo, että on, niin kyllä ne yleensä silloin on, että vaikka itse ei sitä niin kuin sillä lailla hoksakkaan. Niin. No ihana kuulla, jos oot tämmöistä kuullut jostakin, että yritän pitää jalat maassa ja pysyä sillä tavalla niin kuin nöyränä. Ja julkisuus ei kiinnosta silleen hirveästi. En sano, että julkisuus on paskaa tai en halua julkisuutta. Sittenhän mä en olisi tullut tännekään. Se, kun julkisuus harvoin toimii sitten pelkästään omin ehdoin. Että se on tämmöinen, siinä on myös kolikon kääntöpuoli. Se ei ole mulle ikään kuin semmoinen itseisarvo, että meidän ensimmäisen, silloin kun Darkside tuli ja me alettiin saamaan suurta suosiota, niin se tuntui hetken tosi siistiltä, että tunnistettiin joka paikassa ja siisti fiilis loppui aika nopeasti. Ja se tuli ahistavaksi, että alkoi välttelemään ehkä julkisia paikkoja ja sitten mun piti ehkä istua alas, sitä piti hetki reflektoida ja fiilistellä itse, että mikä mun unelma oli. Ja siellä missään ei ollut sitä, julkisuus ei lukenut siellä, että mun unelma oli aina tehdä musiikkia ja esittää sitä ihmisille. Mua ei ehkä kiinnosta olla tunnettu sitten mistään muusta asiasta. Eteenpäin Flaming Ghost-nimiseen. No niin, Ghost Pepper taitaa olla siinä. Taitaa olla. Satoja haastatteluja vetäneenä, niin alkaako sulla kyllästyttää niin kuin esiintyminen ja ne samoihin kysymyksiin vastaaminen? Mitä kuuluu, mitä teette, mitä on suunnitelmat, jne. Että tuleeko siihen semmoinen kyllästyminen? Ei ehkä silleen kyllästyminen. Kyllä sitten kun mä muistan silloin varsinkin sen ensimmäisen breakthrough-aikaa, niin tehtiinköhän me 400 haastista siinä niin vuoden aikana. Älytön niin mä huomasin, että mä unissaan puhuin tätä, miten Darkside-biisi syntyi. Mä unissaan jupisin sitä vastausta, kun se oli sanonut niin monta kertaa, että ehkä jos yksi kysymys toistuu tolleen, niin se tulee. Mutta oikeinhan enemmän koominen juttu. Mä tykkään kyllä jupista meidän musiikista, meidän biiseistä tai siitä koko Blind Channel-asiasta, se maailma siinä ympärillä ja kaikki tämmönen, niin siis mä kyllä jaksan siitä jutella, että teen sitä mielellään, että semmonen, ei ne haastattelut ei ärsytä sillä tavalla. Hyvä. Oliko pahaa tuo äsken? No ei kyllä vielä. Okei, kyllä mä sitten myönnän, että sulla on hyvä tulisuuden kestä, kun mulla rupeaa itsellä tulee jo poltet näistä. Okei. Lemppari biisiä mä en lähde sulta kysymään, mutta mikä tulee ensimmäisenä mieleen, jos puhutaan lempparisanoituksesta? Että mihin kappaleeseen sä oot omasta mielestä saanut parhaiten esiin sen fiiliksen, jota oot lähtenyt hakemaan? Wow. Onpa hyvä kysymys. On meidän bändin niin sanottaja käytännössä. On mun vastuualueita. Se myös vaikeuttaa ehkä tätä kysymystä, joka on tehnyt niin paljon. Ehkä Bad Idea-niminen kappale edelliseltä levyltä. Bad Ideassa jotenkin minun mielestä, jos mennään oikein syvään päätyyn, niin esimerkiksi kertosäkeen sanoma, soinnut ja melodia kohtaa jotenkin hienosti. Niillä on semmoinen sanotuksilla, soinnuilla ja melsuilla on semmoinen kiva tanssi siinä keskenään, mikä toimii mun mielestä hirveän hienosti. Jos me nyt aletaan hörhöillä ihan huolella. Musiikkihan on siis, jos sä mietit kappaletta, niin se on tunneviestintä. Sulla on joku fiilis, jonka sä koitat säveltää, purkittaa tähän näin, ja sitten sä viestit sen toiselle ihmiselle. Ja sitten siinä tulee vielä semmoinen hieno, että yleensä se oma ihminen tuntee sen ehkä ihan eri tavalla, ja se tunne lähtee elämään tällä tavalla. Ja sehän on musiikissa aivan mieletöntä. Sitten päästään, nämä oli ne kaupalliset, aika iisisti meni sulla läpi. Joo, nämä oli ihan iisejä vielä, mutta nyt lähdetään sitten tähän line-upiin, mitkä... Fucking fuck. Sä tuossa aiemmin puhutkin sitä, että kun olette 3 kuukautta niin joutte katselemaan toisten naamoja tältä etäisyydeltä.
tuleeko sitten jossakin vaiheessa semmoinen fiilis, että vittu, tämä on hyvä. että nyt on vaan niinku pakko olla hiljaa. Sitten jatkona tohon, että miten sulla niinku mielenterveys kestää päivästä, viikosta, kuukaudesta toiseen teidän niin täyttä kalenteria kuin se on? No tarviin omaa rauhaa. Se on ehkä semmoinen, minkä mä oon vielä oppinut taas tässä huomannut, että tarvii sitä enemmän kuin on tajunnutkaan. Että siellä meillä on sääntö vaikka keikkabussissa, että meillä on sellaiset sarkofagimaiset nukkumapaikat, semmoinen verho. Niin verho kun on kiinni, niin se on oma tila, sinne ei saa mennä. Saa mennä verhon taakse kysymään, että saako tulla, mutta sinne se on pyhä tila, pitää olla se oma tila. Viihin myös paljon, jos keikkapaikan pihaa ajetaan, niin muut menee vaikka keikkapaikalle, niin saata jäädä sinne bussiin tai tämmöisiä asioita, että sä kysyt vielä mielenterveydestä. Joo, sitä, että miten niinkö, onko sä löytänyt jotakin slotteja siitä hektisyydestä, että sä kerkeet palautumaan, vai miten sulla muuten niinku pää kestää kaikkea menoa? No ei se välillä oikein taho kestää että on niinkö vielä enemmän, vähän on aika ahdistuva tyyppi, mutta vielä enemmän, mua ei ole diagnosoitu masentuneeksi, mutta mä oon tosi melankolisuuteen taipuvainen ihminen. Ja huomaan sen, että on sitten pitkiä aikajaksoja tosi masentunut, että niin ennen kuin lähden sitten tämmöisiin paikkoihin etsimään apua tai miettimään edes minkälaista diagnoosia tai lääkitystä, niin teen kaiken mitä pystyn itse tekemään. Ja sitten mä siellä katson, että no mä syön hyvin, mä nukun hyvin, mä liikun, että dropataan tuo juominen pois ja katsotaan koheneeko oloa. Mutta tää nyt oli tosi antiklimaattinen, että ei ole auttanut yhtä. Että oikeastaan, että samalla lailla masentaa, mutta kaikki on vähän tylsempää. Että hei, toi on meidän pakka. Niin se on. Kaikissa muissa haastiksissa mä oon lopettanut tai just silleen, että katsotaan miten tässä käy. Niin nyt mä oon silleen... Joo, mä tiedän miten tässä käy. Niin, ja kyllähän se nyt tietää itekin. Mitä sitä turhaa valehtelemaan? Niin. Vittu, otetaan sipsi. Hyvä, otetaan. Tätä sä olit maistanut ilmeisesti. Tää on ihan perseestä tämä. Otet joskus tuohon kämmenelle semmonen läppä ja veet. Joo. Ainakin silloin tuntuu aivan äärettömän. En tiedä, miten se tuossa sipsissä imeytyneenä, mutta varmaan aivan inhottava. No sitten niinkin yksinkertainen kysymys, että miten sä pidät sun äänen kunnossa? Kun tosiaan on paljon keikkoja, niin onko sulla jotain eritoista, mitä sä teet vai toimiiko se ihan noin vaan? Tää on vielä meikästä niinku ihan paskan makuinen. Da Bomb on niinku hullun tulinen, mutta se ei ole niinku kummosen makuunenkaan. No täytyy sanoa, että ei oo. Tää oli ihan hyvä tää eka. Tää ei ollut hirveän tulinen, mutta maku oli hyvä. Tämä oli hurjan hyvä tämä. Niin mitä sä kysyit ääneen liittyen? Onko sulla jotain, niin sä pidät sun äänen kunnossa? Paljon pitää huutaa ja laulaa ja niin käyttää ääntä. Joo, mulla on aika kova rutiini pelkästään keikkojen osalta. Niitä on niin paljon tehty, että se alkaa olla... Sehän on lihasmuisti. Meina tulla hikka. Mulla on aivan tulee se. Joo, jatka vaan. Meina niin paljon keikkoja, että se on lihasmuistiasia on kuitenkin kyseessä. Paljon harrastaneena, niin mulla on hyvä pohja, minkä meidän rakentaa. Meina tulla hikka. Mutta ei muuten tulinen. Onko sulla tuntoa sitten oikeesti? Tää on niinku ihan... Tämä Da Bomb on tosi tulinen. Mulla on jossain käsiksessä, että nyt olisi seuraavat silmät. Voi ottaa alku uusiksi ja mä mielellään koskis tähän. Tässä ei ole mitään järkeä nimittäin. Joo, en mäkään. Skipataan Fire Demo, niin ainakin nyt tähän väliin. Mä kysyn seuraava. Kysy ihmeessä. Voin kohta syödä, mutta en halua Da Bombin päälle. Sä oot maininnut muutamankin kertaa, että niinä harvana vapaa viikkoina tykkäät mennä Lappiin vaelta. Joo. Nytkin sanoit, että olit ollut eri mökeillä. Kyllä. Vaellatko sä yksin? Ja onko sulla luonto tärkeä voimavara kaiken hektisyyden keskellä? Luonto on äärettömän tärkeää kyllä. Ja välillä yksin, mutta yleensä vaikka puolison kanssa tai kaveriporukalla, mutta Lapissa on sitä erämaata, niin se on tosi kiva. Ja muutenkin luonnosta nautin, etenkin Suomen luonto vielä nyt kun maailmaa on kiertänyt, niin Suomen luonnosta on tullut tosi tärkeää sitten kyllä, että ihana olla Suomessa. Suomen kesä on kaunis. Oliko sulla vielä joku kysymys? Mä leikkaan pelkästään sun naamaa ja kaikki luulee, että ei näissä mitään chilejä edes näissä. Ennen kuin sä liityt Blind Channeliin, niin sä ilmeisesti kuuntelit enemmän räppiä kuin metallimusiikkia. Joo. Ja oot hoitanut tosiaan teidän kappaleen Rap-asuudet. Vieläkö sä kuuntelet paljon räppiä ja ketkä räppärit on ollut lähellä sun sydäntä? Sulivan Pilots on ainakin noussut joskus sulla esiin, mutta... Joo, Pilots oli tosi tärkeä silloin back in the day.
Ei se ehkä ole niinkö... Mä kuuntelin niin paljon, että mulle Ed Sheeran oli hullun siisti siksi, että se myös räppäs. Tony on Pilotskihan myös räppää. Kyllä Eminem on kova. Cheers. Nyt mennään. UMK-voiton jälkeen te laitatte päkkärillä lähes heti Routasydän-biisi soimaan. Mitä se merkkaa teille ja miksi just se kappale piti saada soimaan? No Oulu saatana. Oulun Kärpät. Lyhyt ja ytimekäs vastaus. Niin, Oulun Kärpät ja siinä oli semmonen taistelulähtöfiilis. Onhan se loistava biisi. Kun te olette kiertäneet nyt Eurooppaa, Jenkkejä, miltä tuntuu nyt tulla soittaa Ouluun Kuustok-festarille? Te soititte ensimmäisen kerran 10 vuotta sitten. Joo, niin taisi olla. Oulu on aina ihana tulla ja Kuustok on aina semmonen koko Oulun kokoontuminen, että joskus on ollut siellä Kuustokin pihalla dokailee ja nykyään ollaan sitten lavalla, mutta se on aina, Kuustok on aina tosi kiva. Oulu on muutenkin ihana. Mä oon asunut nyt monta vuotta Helsingissä, mutta mä uskon, että Oulu on ehkä loppusijoituskohde, että olisi ihana päästä Ouluun takaisin. Sen verran katsojille tietoa, että tässä tosiaan 25% Reaper ja Fire Demonissa nyt tämä viimeinen, jota kumpikaan ei ole maistanut, niin 50% ainesosista. Eli pitäisi olla niinkö ainesosalistan mukaan tuplasti tulisempi, mutta mä vähän epäilen, koska chileissä se ei ihan noin mene, mutta... Carolina Reaper taitaa vielä se, onkohan se chili, että ei saisi ajaa autoa sen jälkeen. Niinkö? Oikeesti? Joo, sä et saa ajaa autoa, jos sä veät semmosen Carolina Reaper chiliin tai joku. Oho. Onko se ihan Suomessa vai Jenkeissä tuo sääntö? Mä kävin siinä, just mistä mainitsin aluksi, siinä jossakin TV-ohjelmassa, missä ne esitteli näitä. Niin Okei. olisiko ne tuolla tavalla esitellyt? Sä saat taas isomman. Niinpä, vittu tietenkin. Se on liian helppoa sulle tähän matkaan. Noniin, viimeistä viiä. Kippis. Tää oli kans aika hyvän makuinen. Niin on. On vähän BBQ. Molemmat näistä oli. Onko näissä samasta? Oh! Tää on niinku tämmönen BBQ-juttu sitten, tämä. Teidän yhtyeessä on alkunsa musiikkilukeossa, niin kuin olet tuossa maininnut, ja se on hieno esimerkki siitä, kuinka isoakin haavet voi tehdä todeksi. Mitä neuvoja antaisit aloittelijoille muusikoille ja niille, joilla on kova drive, mutta ei välttämättä ole vielä tullut tuloksia? Periksi antamattomuus ja keskittykää siihen, että se on myös kivaa se tekeminen, toivottavasti sieltä tulee yleensä parhaat jutut ja pakko grindaa, että jatkakaa tekemistä ja ei anna semmoiset epätoivoisten tai huonojen juttujen sitten viedä, vaan keskittyy siihen musiikin tekemiseen ja esittämiseen ja tekee sitä mahdollisimman paljon. Lähtee sinne keikoille, lähtee studioon, lähtee keikoille. Kyllä se sieltä. Hyvä. Minä kiitän. Kiitos. Äijä veti kunnialla maaliin. Kiitos paljon ja olipa kiva jutella tämmöisiä vähän syvempiä, diipimpiä juttuja. Mä näistä myös tykkään kovasti jupista. Mun lempipuuhaa on itse asiassa jupiseminen. Tosi kiva. Mä tulen mielellään joskus uudestaan. Sitten kun ne keksii tulisemman chilisoi.